sen kunniaksi, että minulle tulee tässä jossain kohtaa 1000 tilaajaa täyteen, niin kävin ostamassa Tekniikan maailman lehden. Tämä on miespuolisille ja miksei myös naispuolisille kuuntelijoille. Ja sitten teen toisen, niin se on sitten enemmänkin naisille eikä suunnattu, että naisten lehti sitten. Mutta jos luetaan tällaista, katsotaan ja luetaan yhdessä. Tässä vaiheessa voin kiittää kaikkia tilaajia, joita minulla on tähän asti. Olen todella kiitollinen kaikille. Kiitos. Kiitos kaikille. Mutta palataan tähän lehteen ja ruvetaan lukemaan. No niin. Tässä oli se lehti, jota voidaan näin katsella. Kävin ihan nostamassa vartavasti teille tämän. Onko tämä huomannut katsoa, onko tämä uusin 25.4. tullut? Joo. Säilyä sähköä
1940 jälkeen, kun katsotaan maailmanlaajuisia keskilämpötiloja. Tästä nyt voi monet vetää johtopäätöksen, että ilmat lämpenevät. Se tuo sitten kaikenlaisia muutoksia meille. Että ei ole ihme, jos meillä on ilmat voivat olla vähän erikoiset. Geenisakset leikkasivat Suomessa tässä ihmisen ihon kantasoluja, tässä, joista on erilaistettu uusia maksaa muistuttavia soluja, erilaistettujen solujen tuottama maksamerkkiaine on värjätty punaisella. Solujen tumien DNA näkyy sinisenä. Eli Helsingin yliopiston ja HUSin tutkijat korjasivat geenivireen CRISPR-Cas9-menetelmällä. Pulometri mittasi kubitin tilaa. Kubitti, mikä se on? Menee erikoisinaisiin nämä. Luotatko tuotteen tai laitteen käyttöön? Luetko tuotteen tai laitteen käyttöohjeet? Onko tämä Tukesin lokakuussa 2023 julkaisema kysely, johon vastasi 1000 eri-ikäistä ihmistä eri puolta Suomenna. Kun ostat tuotteen tai laitteen, luetko sen käyttöohjeita? 44% on vastannut vain silloin, kun tuote on uusi. Ja 22,8% vain silloin, kun tuote ei toimi tai en ymmärtänytkään, miten sitä käytetään. 16,4% silmäilen ohjeet nopeasti, mutta en turhan tarkkaan. 13% aina, myös silloin, kun tuote on tuttu. Ja 3,5% en lue ohjeita koskaan. No tää yllätti kyllä minun. Minä ajattelin, että suurin osa ihmisistä ei lue ohjeita. Usein kuulee sitä, että ei lueta ohjeita, kun vasta ihan loppumetreillä, jos se on. Mutta hyvä näin, ihan hyvä, kun tuote on uusi. Vuoden 2023 lopussa Suomessa oli 7100 yli 90-vuotiasta, jolla on ajokortti. On muuten aika määrä yli 90-vuotiaita. Joo. WhatsApp pikaviestipalvelu on suosituin pikaviestisovellus. Muuta tässä on. Kakkoseksi nousi Instagram ja kolmoseksi Facebook Messenger. Netflix oli suosituin maksullinen internet video tai TV-palvelu. Kyllä on Netflixiä kyllä tullut katsottua itsekin. Aika paljon siellä.
luvusta vastasyntyneen lähes 40 eri luvusta.
aidossa koeajossa selvitämme, miten hyvin se toimii. Auton etupää. Jos tätä nyt niin kuin, tätä yleisilmettä sanoa, niin minun täytyy kyllä sanoa, että en tykkää tuosta etupäästä. Jostain syystä. Se on jotenkin outo. Siinä on niin pienet nuo lamput. Enkä joku voi tykätä kyllä. Keulan ilme poikkeaa melkoisesti tutusta Volvosta. Takavetoisuus on palannut muottiin sähkömoottoreiden myötä. Tässä on siis hyvää suorituskyky ja ketteryys. Huonoa mittariston puute. Keskuslukituksen käyttö. Okei. Vajaan 1800 kilon massa kiihtyy paikaltaan 100 kilometrin tunnissa alle 6 sekunnissa. Pikkuautoksi painoa on paljon, mutta sähköautoksi kohtuullisesti. Auto kuitenkin tuntuu huomattavasti kevyemmältä, mitä onkaan. Mistä saamme kiittää 200 kilowattista sähkömoottoria? Kesällä toimintamatka on mitä ilmeisimmin reilusti yli 400 kilometriä. No tuo on aika hyvä. Minusta tuo 400. Vaikka minun bensa-auto kyllä, tai hybridi, sillä mennään niin kuin 700 kilometriä. Joo, valot. Nämä oli nämä, kun mä ajattelin, että jotenkin vähän oudot nämä valot. Mitä tuossa on lähivalot, kaukovalot? Lähivalokeila on aluksi leveä, mutta epäsymmetrisyys on poikkeuksellinen. Joten kantama jäljy yöksi, eikä puskiinkaan riitä valoa. Kumpuilevalla tiellä tämä korostuu, kun keula on hiukankin tien nähden alaspäin. Valot eivät käänny ja kuormituksen mukainen pikasäätö pitää tehdä käsin keskivalikon syövereistä. Okei, no täytyyhän valot tietenkin hyvin valaista. Nämä näyttääkin kyllä aika pieniltä. No, jos ei nyt siitä enempää sitten tästä Volvosta. Siinä oli vähän, ei ehkä ollut niin positiivista. Sähköauto ja perävaunu. Ensimmäisistä sähköautomalleista jäi elämään myytti siitä, ettei sähköauto sovellu vetoautoksi. Maailma muuttuu ja niin muuttuvat myös sähköautojen vetomassat. Näin on. Kovaa tahtia mennään eteenpäin aina tietyissä kehityksissä. Kohti amerikkalaista unelmaa. Hyundai Santa Fe. Ensimmäinen sukupolvi oli 23 vuotta sitten. Korealaisvalmistajan ensimmäinen Amerikassa myytävä katumaasturi. Nyt USA on mallin tärkein markkina-alue. Viidennen sukupolvi siis. On erikoisen näköinen
hyvää ajettavuus, voimalinjan toiminta. Huonoa push to bash nappi vaikea käyttää. Ja en tiedä mikä nappi tämä on. Pikakoe on otettu nyt sitten Tupoliitto CX Gravel sisärengas polkupyörään. Sisärengas, joka sittenkin. Ai, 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 ai. Hyvää koko
siirtoa, käsiteltävyyttä, näkyvyyttä, monikäyttömahdollisuutta, jarruja, ajo-ominaisuuksia, etuistuimia. Muutimme pehmeää alusrakennetta, käyttökatkaisimien sijoittelua, askeettista takaistuinta, polttoainetaloutta. DAF on ainoa automerkki, jossa on todella täysautomaattinen voimansiirto. Ajaessa syntyy lystikäs mielikuva pitkästä sukkanauhasta, jota moottori venyttää loputtomiin.
pisimmillään 4 päivää nopean latauksen ansiosta. Kelloa ei tarvitse asettaa laturiin kuin vartiksi joku sen päivän välein. Joo. Sovelluksia. Suurin on tuossa 20.